Sähköautoja tulee nykyään yhdeltä jos toiselta merkiltä, mutta mun pitää myöntää, että merkki, jolta mä en odottanut mitään, on SsangYong, eli nykyinen KGM. Mutta tässä sitä nyt ollaan. Tää on KGM Torres EVX ja se on ainakin paperilla yksi ehkä innostavimmista sähköautoista, mihin mä oon pitkään aikaa törmännyt. Ulkopuolelta tää auto on iso, se on kuutiomainen, se on korkea, ei ole mitään laskevaa kattolinjaa, ne on ihan turhia ne. Ja tähän autoon löytyy vielä 1500 kilon vetomassa, mikä on sellainen asia, mitä ainakaan tän hinnan autoissa ei vaan ole. Ja tilaahan tässä on siis aivan tuhottoman paljon. Tässä on 700 litraa takakontissa ja kun penkit laskee, niin täällähän asuu pieni perhe. Ja ei ole ehkä ihan ihmekään, että tästä autosta on saatavilla myös N1-luokan pakettiautoversio. Ja itse asiassa sellainen asia, mikä valitettavasti ei ole enää itsestäänselvyys sähköautoissa, eli kolmivaihe AC-lataus löytyy tästä. KGM aikaisemmissa mallissa se oli vähän just sellainen ongelma ja tää on lukossa. Ja sen lisäksi löytyy DC-pikalataus maksimissaan 120 kW ja se on tosi laakea se käyrä, eli keskiteho pysyy myös hyvänä, eikä tää vaikuta ylikuumenevankaan, toisin kuin BYDn Blade-akuilla on yleensä vähän tapana. Ja kaiken päälle vielä V2L. Ja vielä akusta puheen ollen, tässä on siis, niin kuin teipitkin sanoo, 1 000 000 kilometrin akkutakuu. Ja se ei ole muuten mikään akkuturva niin kuin Toyota sanoo, vaan aivan oikea takuu. Mut mennään katsoa miltä tää näyttää sisältä. Tervetuloa tänne Torreksen sisälle. Tää sisusta on ihan jees. Tää on mun mielestä hyvin tyylitelty. Tää on tyylikästä. Täällä on pitkälti hyviä materiaaleja suosittu, paitsi näissä ovissa on hiukan pianomuovia. Vaihtaja on näppärä, ei mitään valitettavaa, mutta vähän liian vähän nappuloita. Edes ilmastointi olisi voinut olla fyysisissä nappuloissa. Nappuloita siis on jonkin verran, mutta ne on kaikki tässä ratissa, joka on by the way todella suuri. Mutta nämä on itse asiassa ihan hyvät. Täällä on käytännössä volume plus musiikki, sitten vakkarisäädöt ja näytön säädöt. Mittaristo tässä autossa on ihan jees, aika selkeä, ei mitään miinusta. Mutta tämä infotainmentin käyttöjärjestelmä on vähän ehkä hidas käyttää. Nämä menut on hitaat, niitä saa vähän odotella, tekstiä on todella paljon, valikoita on todella paljon ja esimerkiksi kaikkien todella lukuisten piipityksien poislaittaminen vie hetken kyllä. Tästä kyllä ehkä huomaa, että KGM ei välttämättä ole ihan kokenein softakehittäjä autoon. Muun muassa auto tykkäsi piipitellä noin 5 minuutin välein siitä, että pitäisi ottaa kahvipaussi, mutta meikä rakko ei ainakaan siihen riitä. Ja muutenkin näitä piipityksiä on täällä about 15 erilaista ja ne on myös todella sekavia, että esimerkiksi nopeusrajoituksen piipittäminen on 2 eri paikassa jostain syystä, mutta kun niistä pääsee eroon, niin auto on ihan jees käyttää. Paitsi, että jostain syystä haluaa tuputtaa sulle musiikkia joka välissä, vaikka sä oot halunnut, että sitä ei nyt tällä kertaa soiteta. Mutta sitten taas positiivisia puolia tästä sisustasta, nämä penkit on todella hyvät. Yksi asia niissä on ehkä vähän kehno, ne sais mennä vähän alemmas kuin mitä ne menee, mutta muuten reisituki on hyvä. Nämä on sekä lämmitetyt että ilmastoidut, takanakin on lämmitetyt penkit ja tätä pystyy siirtämään jopa tästä kyljestä, eli jos se on takamatkustajan tiellä, niin tää on helppo säätää. Ja se on itse asiassa todella mukava, että myös tehokkaasti todella ratinlämmitys löytyy. Mutta yksi asia, mikä ei ole niin mukavaa tässä autossa, niin kajarit on todella huonot. Mutta jatketaan tästä seuraavaksi tonne ajamisen puolelle. Itse asiassa tämän auton mä menin 41-40 alueella ja beep brother. Sitten kun sä laitat noi nopeusrajoituksen pimputukset pois, niin tää auto ei enää myöskään kerro sulle nopeusrajoitusta ollenkaan, vaan siinä on huutomerkkikyltti. Se ihan yhtä hyvin voisi olla sen nykyinen nopeusrajoitus, niin sentään sen tietäisi, mitä nopeusrajoitusta ei noudata. Mutta ei, vaan siinä on pysyvästi vaan huutomerkki. Ja toisenakin ilmeisesti vaikuttaa siltä, että tähän, toisin kuin ilmeisesti kaikkiin muihin sähköautoihin ikinä,
ei ole olemassa sovellusta, eli niin kuin etäohjaussovellusta, mistä saisi vaikka lämmityksen tai viilennyksen päälle. Ilmeisesti sellaista ei ole ollenkaan. Mutta tämän auton ajaminen itse asiassa on todella positiivinen yllätys ainakin omasta mielestäni. Tämän hintaiseksi autoksi tämä on luokattoman hiljainen ja myös mukava pehmeydellään. Eli töyssyt sun muut tällaiset on todella hyvin hallittu, ei tunnu mitenkään epämukavalta ja ihan 120 nopeuksissa auto on todella hiljainen. Ei sitä niinku oikein muuten voi kuvailla. Toisaalta etuveto on ja tuntuu. Auto vähän ranskalaisen tyyliin vääntää kyllä rattia, kun tarpeeksi antaa monoa. Mutta semmoiseen käyttöön, mihin tää auto on, tää on todella hyvä. Ja eihän tää alusta tunnu niin hyvältä kuin joku oikeasti kallis luksusauto kuin Porsche tai Bemari, mutta sanoisin, että aika verrattavissa noihin 50 ranskalaisiin autoihin. Yksi asia, mistä mä aina mainitsen, että itse tykkään, on se, että kartan saa tähän mittaristoon. Se on plussaa. Kartta itsessään on ihan käyttökelpoinen. Eli sillä kyllä pääsee perille ja se ei ole semmonen hirveästi harmaita hiuksia tuottava järjestelmä, mutta parempiakin on nähty. Laturien kauttahan auto ei osaa navigoida kohteeseen, mutta kun yrität navigoida jonnekin, mihin akkua ei riitä, niin auto ehdottaa latureita, mihin voisit pysähtyä ainoastaan siis yhden tai niin kuin ensimmäisen. Tässä ajamisessa on vähän silleen klassisen maasturin tuntua. Nimittäin konepeltiä menee noin 2 kilometriä tonne mun eteenpäin. Päätila on tässä ehkä 15 senttiä ja sama takapenkillä. Takapenkillä on myös jalkatilaa ihan niin kuin runsaasti, vaikka olisi pitkä ihminen. Ja kyllä tuntuu, että on iso auto mitä ajaa, vaikka en ihan hirveän rankkaan maastoon tällä oikeasti menisi. Ja semmonen, mikä on aina mukava nähdä, niin autossa on regeniä varten tämmöiset läpyskäsäädöt, niin sen saa helposti säädettyä vaikka ihan ajotilanteiden mukaan. Ja jos painaa tätä plussaregeniä pohjaan, niin silloin saa Smart Regen, eli auto päättää, että kuinka paljon pitäisi missäkin tilanteessa olla regeniä. Itse en näe mitään käyttöä tämmöiselle, mutta eipä se siellä mitään haittaakaan. Joten vaikka toi käyttöjärjestelmäkin jää ehkä vähän semmoiseksi heikoksi kohdaksi, niin ajotuntuma ja ajokokemus on yllättävän positiivinen. Hintaahan tälle autolle on alkaen 41 tonnia ja tää Sapphire varusteltu on 43 tonnia. Eli ei todellakaan paljon, varsinkin kun katsoo noita ominaisuuksia ja tätä tilaa, mitä tässä autossa on. Lisäksi esimerkiksi tuo 1500 kilon vetokyky on sellainen, että kauheasti tähän hintaluokkaan uutena sähköautona et löydä mitään muuta. Kaikin puolin tämä auto on ihan rehellinen yllättäjä. Veikkaan, että tämä auto kyllä löytää ostajia sellaisista, jotka pitää saada harrastekamat tai koira mukaan vielä suurenkin perheen kanssa. Ja se on kyllä todellakin sellainen, mille on ollut kysyntää, varsinkin tähän alle 50 000 € hintaluokkaa. Ja jos tuntuu, että jostain omasta lähipiiristä löytyisi vaikka sellainen henkilö, niin kannattaa jakaa tämä video heille ja heitä tykkäys ja tilaa myös kanava, nimittäin suurin osa katsojista ei ole muuten tilannut kanavaa. Joten please tehkää se ja nähdään seuraavassa videossa.